Puolustusvoimien johtamisjärjestelmäkeskus perustettiin vuonna 2007. Tehtävämme on tuottaa puolustusvoimien kaikissa valmiustiloissa tarvitsemat tiedonsiirto- ja tietojärjestelmäpalvelut sekä varmistaa niiden kyberturvallisuus. Tehtäviimme kuuluu myös kyberpuolustuksen suorituskykyjen kehittäminen ja käyttö. Näin mahdollistamme puolustusvoimien johtamisen kaikissa olosuhteissa. Olemme arvostettu ja luotettava operointikykyinen organisaatio ja me olemme valmiudessa aina. Toimintaympäristömme on muuttunut ja muuttuu jatkuvasti. Tästä syystä meillä puolustusvoimien johtamisjärjestelmäkeskuksessa täytyy olla hyvin korkea valmius reagoida erilaisiin turvallisuustilanteisiin ja uhkamalleihin. Jatkuvan teknologisen kehityksen ja uusien tehtäviemme myötä tarvitsemme koko ajan uutta osaamista ja ammattitaitoisia työntekijöitä ympäri Suomen. Olemme kansallisesti merkittävä ICT-alan työnantaja siinä, missä muutkin suomalaiset ICT-talot. Tarjoamme monenlaisia haastavia ja itsenäisiä asiantuntijatehtäviä, joista monet ovat sellaisia, joita siviilipuolella ei pääse tekemään. Olemme valtakunnallinen toimija. Varsinaisten toimipaikkojemme lisäksi meillä voi luonnollisesti työskennellä joustavasti etätyönä tai missä tahansa toimipaikoistamme hajatyönä. Yhteishenkemme on vahva ja toimimme aina asiakkaan parhaaksi yhteistyökumppaneitamme kunnioittain, oman henkilöstömme jaksamisen ja hyvinvoinnin huomioiden. Näin puolustusvoimien johtamisjärjestelmäkeskus ansaitsee arvostuksensa joka päivä, nyt ja tulevaisuudessa.